Terve ja hyvää Minnakanthin ja tasa-arvon päivää. Nyt alkaapi kalastusvartti, kertoipi Kalamartti. Ensimmäiseksi aloitetaan tuolla kalustopuolella kalastusväline, ja se on tänä päivänä yksi tärkeimpiä kalastusvälineitä, mitä talvikalastuksessa tarvitaan, mikä tänä päivänä tässä esittelen. Se on verkonpäiden narujen jäälle koukkaamisväline. Niitä ei saa kaupasta, ne on jokaisen tehtävä itse, ja niitä varmaan tuhansia eri malleja on. Minullekin on muotoutunut jonkunlainen aina, no ei nyt joka talvi uusi, mutta tälle talvellekin tässä tuli uusi. Ja siitä minä niin kerron vähän historiata, niin saa käsityksen, että miten niitä tehdään. Minäpä tuossa esitän sen tossa, se on tossa noin. Se yksi aamu oli ihmetystä, kun emäntä pyörähti postilaatikolla ja tuli heti semmoisen touhun kanssa sisälle, että nyt on kummia, että kun meidän katuharjasta hävinnyt varsi. Minä ihmettelemään kanssa, että sitä on mentävä kahtomaan, että onko siinä totta, ja niinhän siinä oli. Katuharjasta oli lähtenyt varsi, ja sitä kun katsottiin ja tutkailtiin, mihin se olisi voinut mennä, niin minä huomasin siinä kaateen pielessä jänöjäljet ja pari papanaakin siinä oli siinä penkalla, niin tultiin siihen tulokseen, että se on jänö syönyt nälkänsä koko varre. No, se jäi se juttu siihen sitten, mutta nyt minä voin paljastaa sitten, että mikä siinä oli takana, kun ei kellekään kerrota. Minä olin vienyt sen varastoon sen varren ja olin siellä nikkaroimassa sitä. Mulla oli siellä nurkassa oli tämmöstä kierretankoa, no siitä minä väsäsin koukun siihen ja sitten tuommoisella lemmarilla kiinni. Ja sitten airo oli pystyssä siellä nurkassa, niin siitä koppasin tuon haarukkaosan airohankaimesta airohankainhan se on nimeltään. Ja pistin siihen, niin minä kohta näytän, mitä minä sillä teen. Nyt sitten ensi kesänä käy silleen, että kun minä lähden soutelemaan, niin Veno pyörii ympyrää vaan, kun yhdellä airolla siinä soutelen. Nyt rupeaa aurinko paistelemaan pikkuhiljaa tai nousemaan oikeastaan. Se nousee vasta horisontin takaa kuvaan. Niin tällä minä koukkaan sen narun täältä. Minä nyt sitä, kun minä olen yhdellä kädellä tässä, kun kamera toisessa, niin rupeaa sitä näyttämään. Minä kohta otan, kun mulla on tuossa vetonaru jo valmiina. Niin sitten kun minä otan vetonarun pois ja haluan ne takaisin, niin yleensä minä en viitin noita sohjoja keräillä tuolta kovin paljon, mitä nyt kairan mukana siitä nousee. Niin minä tällä haarukalla sitten jumpsauttelen ne tuonne, niin ettei ne jää tuohon avantoon. Seuraavalla kerralla muuta kun tulloo, niin sieltä ei tule kuin narun pätkiä, kun pyöräyttää tuolla kairalla, ja sitten on katastrofi alamis. No niin, tämä oli tää kalustenvartti tällä kertaa, ja siirryn seuraavaksi tuonne avantopuolelle, niin katsotaanpas tätä verkkoa nyt sen verran tossa, että tulooko sieltä mitään. No tässä jää alla tää yläreuna ja eipä. Terveitä siikoja. No, tässä noita ötököitä syömässä ihan kauhea 60 millin verkkoja. Kauhea ja no. Voi olla jopa pari kilonenkin siika tämä. Kaleville suolakala. Saa nähdä lähteekö se ihan tuosta vaan, kyllä se. Lähteekö se ihan tuosta vaan, saa nähdä. Kyllä on isoja siikoja.
Taitaa siitä silti lähteä, mutta on kovassa. Kovassa. Siinähän se nyt sitten oli. No. Voi mahoto. Ei tuo varmaan 2 kiloonkaan kyllä mahu. Ei varmaan 2 kiloonkaan mahu. Jätetäänpä se nyt siitä, että ei selvitellä sitä. Ne on justiin tässä. Tässä sitä ötökkätä syömässä, kun tulloo aina tässä verkon yläainassa vapaamatkustajia niitä ötököitä, niin niitä tulloo. Minä niitä viskon siitä pois ja ne käy tuossa syömässä niitä. No niin, ilman muutahan ne tähän verkkoon jää, kun verkko on kiinni jäässä melkein. No nyt sieltä kyllä tulloo joku muukin kuin siika. Mutta annetaan sillä nyt pieni pam. Nyt tuli se Kaisa hauki. Kaisa oli tilannut multa hauvan ja nyt se sitten tuli. Tarkoitan kissaa. Kissa Kaisa. Sen nimi on Kaisa, sen kissan nimi. Tää oli kuitenkin, tää on siihen 10 kiloseen verrattuna, niin mitä tästä joskus on tullut, niin on erran kesy. Eikä oo ainoa. Sillä rupesi heti verkko lähtemään tästä liikenteeseen. Näistäkään sotkosta niin en yritäkään, enkä viiti selvittää, kun se nyt on turhaa, kun se tarvii semmosia pusseja, muuten myö ei saa. Niin, minun pitäisi lakitekstiäkin tässä kertoa. No minä lyhyesti kerron yhden pätkän siitä ja jatkan sitten seuraavan kerran, kun tässä näyttää tätä touhua olevan. Niin ajattelin kertoa ihan alusta lähtien, eli minä nyt puhun verkkokalastuksesta, minä en puutu millään tavalla mihinkään muuhun kalastukseen, että se on selvä raja. Niin 18-vuotias ennen kuin verkkoa laitetaan järveen, niin, tai järvelle tullaan verkkoa viemään, niin pitää olla maksettuna kalastuksen hoitomaksu. Se on vanhalta nimeltään kalastuskortti. Kalastuskortti ja valtion kalastuskortti aikanaan. Ja kalastushoitomaksu maksetaan pankkiin tai sitten netin kautta ja se on tänä vuonna 45 €. Mutta silläkään ei sitten vielä pääse kalastamaan, että minä kun lyhyesti nyt aloitin tuon lakipuolen, niin minä jatkan tästä sitten toisen kerran kun toisella kalastuskäynnillä, kun näyttää, että tavaraa täällä voi olla täällä verkossa. Voi olla jopa runsaastikin. Mutta se nyt nähdään sitten jossain vaiheessa, kun saadaanhan noita siikoja, että olisiko muuta. Tuo on kyllä niin iso siika tuo, että no nyt tuli iso kuha, kyllä iso kuha, ainakin tuli mahdottoman iso kuha. Ihan tässä yläainassa, tää on ihan yläainassa ja aivan tässä jää alla. Iso kuha, mahdottoman iso. No, sillekin pieni pam. Komea kuha. Saa nähdä. Ainakin hyvä alku oli tässä. Raikastahan tää ilma on näin aamusta, sillä minäkin lähin kun rapsakka keli ja eihän nyt 3 astetta pakkasta. 3 astetta pakkasta ja ihan mukava sinällään, että eikä tääkään ole viimeinen, se nykkii tuolla joku nykkii, sen tuntoo tuossa, että jokuhan siellä on, täytyy olla. No, katsotaan sekin sitten jossain vaiheessa. Mikäs täällä raikkaassa ilmassa on kalastella, kun Suomikin on luokiteltu maailman onnellisimmaksi maaksi. Ja eihän sehän on mukava, se nostattaa vähän mielialoja ja sitten kun täällä raittiissa ilmassa on, niin mikä sen mukavampaa.
kerta kaikkiaan. Että jos vielä jonkun sinti sattuu saamaan, niin sehän on sitten kaikki kotiin päin. Tää muuten nyt sitten tehdään tälle kalalle semmonen juttu, että mulla eilen tilasi yksi kaveri, että saisko hän minulta yhden kuhan, että sais pistää palkea pannuun, niin minä lupasin niin nimetään tää kala nyt sille kaverille ja tehdään sillä tavalla, että säästetään puhelinmaksussa, kun minulla on tuo puhelinpaketti, niin minä on niin nuuka, että minä säästän puhelinmaksussa silleensä, niin kaveri saa katsoa tästä Vilmiltä, kun minä sen kehitän, että nyt se sai oman kalansa, niin se tulee illanhärvissä hakemaan. Minä heitän tuohon sen kalan, niin se on nyt sitten nimetty kala. No oikeastaan siinä nyt on kaikki nämä nimetty. Oli se Kalevin nyt minun on haettava, no en tiedä tarvisiko vielä pussia hakkea. Kalevin siika ja sitten Kaesan hauki ja sitten kaverin kuha. Tässähän saa nähdä jääkö itelle mitään. En tiedä. No, mennään eteenpäin. Tästä avannosta täytyy sen verran kertoa, että tässä on ollut pitkä talvi jo. Minä aloitin jo joulukuun alussa ja olen talveen kyllä tosi tyytyväinen, että kallaakin on sen verran noussut, mitä nyt tässä on tarvinnut. Ja sitten alkutalvesta voi tuo avannon tehdä isomman ja runsaamman, mutta näin kun kevättä kohti mennään, niin mahdollisimman pieni. Ja sitten etelään päin kasata aina tämä lumipakka, että ei aurinko niin kuin sulata tästä ensimmäisenä tästä. Ja sitten vallitsevat tuulet on melkein tuolta suunnalta, niin se on vähän niin kuin tuulen suojana sitten tuommoinen pakka siinä. Ja se sen takia mahdollisimman pieni näin keväällä, kun se rupeaa isonemaan. Jos tekee iso avanto, niin siitä tulee vielä suurempi avanto, kun aurinko rupeaa oikein kunnolla kevättä tekemään. Niin nyt sieltä tulla pöllähti taas tämä päätynaru. Ja siinä on sitten ihan mitään muuta ihmettelemistä, kun otetaan se sieltä esiin. Tarttuu noihin rukkasiin tuo. Ne on semmoset työjarrut aina nuo rukkaset. Ja muuten tuon kamera. Kala on tullut ihan se mitä nyt tarvittikin ja ei tarvitse olla ihan niin pettynyt kuin Pekingin suomalaiset hiihtäjät, että melkein kaikki paitsi Niskasen sisarukset ei ollut pettyneitä, että kaikki muut oli pettyneitä aina haastattelussa, että en voi sanoa, että pettynyt. Tossa lopuksi sanon sen verran, että kuhaa tässä nyt tuli niin paljon, että sitä nyt on antaa poiskin ja ei minun ole varaa syyä. Kuha on niin kallista, että ei sitä ole minun varaa syyä, että minä mieluummin annan pois sen. Ei muuta kuin kiitos taas mielenkiinnosta ja palaillaan ensi tiistaina taas sitten nousuviikolla sitten kuvioihin mukaan ja katsotaan minkälaiset kujeet silloin sitten löytyy. Kiitos paljon.